Koivisto. Voittajana Jesse Haapaniemi Vaasan toveri. Jaloista katsi. Ja Matolle yksi. Mulle. Matolle yksi, sarja 74 kiloa. Henri Leino, Helsingin painimiehen. Ulkona, lisätään. Illan pääotto. Matolla kaksi. Ihan rauhoita painia, katsi. Rauhoita. Hyvä katsi. Hyvä kaksi numero. Kato paikkaa jalkaa. Ei tarvitse hörräitä. Siistää tsekkaa. Pidä jalkaa. Suojaa. Ei jalkoihin katso! Ei hätää. Katso jaloista. Se tulee noin pystyssä. Matolla kaksi. Henri Solarium Leino on siirtynyt 50.